Minulle tärkeä ihminen on äitini. Hän on lyhyt ja hoikaa. Hänellä on mustat pitkät suorat hiukset, ystävälliset silmät ja lämmin hymy. Hän on todella huolehtivainen, kärsivällinen, ystävällinen ja ketterä. Hän auttaa aina muita ja on hyvin optimistinen. Minä tutustuin hänen heti syntyessäni, koska hän on äitini. Hän on tällä hetkellä kotona, tekee kotitöitä ja pitää huolta perheestä. Me vietämme aikaa kodin sivuamiseen, keskustellen yhdessä. Me menemme myös ostoksille viikonloppuisin. Äitini on tärkeä minulle, koska hän aina tukee ja auttaa minua vaikeina aikoina. Hän on elämäni tärkein ihminen. Minä rakastan häntä tosi paljon.